MC Reedsin studiossa tänään sen Mika, ja Mikan löytää tuolta Aalto Otaniemi, tekninen korkeakoulu, no. dosenttuuri siellä. Tuota, ää, mä muistan tietysti sut jo muunakin, että <laughs> tää tulee aina niin kuin ja, niin. jaa, pallo, kun mä oon kupsissa pelannut. Ai, niin, ai. Niin, Sulla taitaa olla, lahti, kun se nyt sitten oli vai, eikö Tepsi? Tepsi. tepsi. Joo. No. no mutta toinen asia, mistä mun, mun piti, kun mä valmistelin tätä haastattelua, niin, niin mä löysin <coughs> sun toisestakin paikasta tämmöinen kirja kuin Tarinoiden voima miten yritykset hyödyntävät tarinoita, niin sä oot Titi Heikkilän kanssa kirjoittanut tämän joskus 2000-luvun alussa. Al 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 niin, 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 Tämä oli semmoinen kirja, jota mä dikkasin ihan älyttömästi. Ja tästä tuli mulle ehkä niinku raaka-aineita, että mä rupesin esimerkiksi tätä MC-riitsiä tekemään, koska tähän on tarinan kerrontaa. Mutta tänään me puhutaan Mikan uusimmasta kirjasta. En tiedä, pidätkö lukua, että monesko kirjataan artikkeleita, että varmasti pysty laskemaan niinku päässäsi tämä on kai, riippuu vähän miten laskee, 11, no. mä luulisin, että ja Kirja tämä... on, on tuota niin, Robustness, Anticipatory and Adaptive Human Systems, mutta tuota, mun mielestä se, mikä tässä kirjassa on niin kuin tosi hienoa, on se, että mä pääsin tuota, niin osallistumaan yhteen workshoppinkin, jossa osa näistä ihmisistä, joka muodostaa tämän kirjan verkoston, ja. oli paikalla, niin, niin kerro nyt vähän, että minkälaista se... Maailma on, josta sä niin kuin ammennat kirjoja, artikkeleita, tietysti ajatuksen juoksua. Joo, kyllä. kyllä niin kuin. Itse on viimeiset kymmenen vuotta johtanut aika tiukasti omaa ajankäyttöäni ja miettinyt sitä, että keiden ihmisten kanssa haluan tässä maailmassa tehdä töitä, ei ainoastaan Suomessa. Ja sitten siihen on kerännyt sellaista porukkaa, joka mun mielestä on hyvää. Ja mu myös sellaista porukkaa, joiden kanssa monen kanssa on ihan niinku Hyvä ystävä. Joo, niin käy niinku ihan niinku, että on sitten, on sitten ihmisiä, jotka asuu Pariisissa, ne kotona tai sitten toiset käy mun kotona Helsingissä ja on ajatellut, että sillä tavalla oma ajattelu kehittyy, kehittyy parhaiten. Joo, ja sitä kautta selvästi, kun täältä katsoo näiden lukujen otsikoita, niin siellä on Rooma, Singapore, mitä Joo. kaikkea sieltä löytyykään. Että et tavallaan niin kun se, missä sä oot jo, Tehnyt sen irtioton on se, että, että totta, niin, eikö tämänkin julkaisija ole jenkkitalo tälläkin. Joo, mulla oli tuo edellinen, edellinen kirja. Siinä oli englantilainen kustantaja, arvostettu akateeminen kustantaja, mutta kyllä se sillä tavalla oli, että pidettiin niistä akateemisista arvoista, arvoista huolta. Se oli omalla tavallaan elitistinen, elitistinen menestys, eli se johti siihen, että voi, voi tai sai kutsua eri maiden hmm. pääministeriön, strategian ministeriön lounaalle tai niin edelleen. Ja keskustelee sitten, niin kuin me keskustellaan <laughs> tässä, että mitä tulikaan kirjoitettua. Mutta kyllä huomas nyt kun on amerikkalainen kustantaja, niin, niin se lähdetään heti siitä, että, tuota, että me kirja tulee Amazoniin, sitten se tulee Bookeriin, sitten to, se tulee B tänään. Ja sitten hmm. se on saatavissa kustantajan mukaan jokaisesta kunnon kirjakaupasta maailmassa. Hmm. Ja siitä lähdetään sitten keskustelemaan, että mitä tässä tulee. Kuka keksi otsikon? Se tuli siitä, että tämä on kolme kolmen neljän, neljän, vuoden dialogin tulos, eli on kiertänyt eri maiden hallituksia ja sitten näitä, näitä tuota, kriittisesti ajattelevia kollegoita ja heidän kanssaan keskustelleet sitten siitä, että millä tavalla ihmiset, organisaatiot suhtautuu heitä ympäröivään epävarmuuteen. Ja siitä alkoi sitten syntyä se otsikko. Ja otsikko Robasnes tarkoittaa, tarkoittaa sellaista toimintaa, joka pärjää, jää henkiin tai menestyy, vaikka tilanteet muuttuisi hyvinkin no. radikaalisti. Joo, mä just mietin sitä, että mikä se suomalainen, jos yksi sana pitäisi valita, Joo. Niin, niin ihmisethän puhuu täälläkin on robustisesta. Joo, niin puhuu robustista Samoin Joo, puhutaan niin. vaikka disruptiivisesta. Joo, mutta kyllä mä otan ihan mieluusti vastaan, jos tuota <laughs> joku tuo oikein, oikein hyvän, hyvän termin. Joo, no. Onko tämä verkosto, joka on tähänkin kirjoittanut sun kanssa, niin, niin, onko se kiinteä vai elääkö se vai miten se niin Joo, on? Tämä, on, tämä on hyvä kysymys ja tämä liittyy siihen tapaan, millä itse haluan niin elää ja ansaita, ansaita elantoni. Niin että mä oon tehnyt sellaista työtä, mitä varmaan monet T&K-ihmiset on tehnyt, että sä menet organisaatioon ja sitten sä hankit projekteja ja kasvatat sitä organisaatiota ja ihmiset, jotka saat palkan, ne odottaa, että sä hankit niille jatkossakin rahaa jolloin sitten se niin oma ajan menee aika paljon niiden projektien hankkimiseen ja sitten niiden pyörittämiseen. Mutta tässä meillä on, meillä on sellainen seitsemän, kahdeksan ihmistä, joiden kanssa me, me tota, otetaan vaas, haasteita vastaan eri puolilta maailmaa, ja sitten kootaan siihen sellainen sopiva porukka, ja sitten kun se projekti on loppu, niin sitten tullaan taas kotipesiin, ja tällaisia, tällaisia me pyöritetään samanaikaisesti useampia. Joo. Ja kaikki on sellaisia, että, että niissä niin tapahtuu tällaista mielekästä kommunikointia. Ja tämä on mun tapa tehdä, tehdä työtä, että, se, että nyt kun on kolme vuotta käynyt sitten, sitten USA, USA, hallituksen kanssa, Ranskan hallituksen, Singaporen pääministeri, Etelä-Korean, Irlannin, Suomen, Saksan käynyt tällaista keskustelua, niin mä tykkään siitä paljon enemmän kuin siitä, mitä perinteisesti tutkijat tekee, että ne tutkii tutkijan kammarissa ja sitten tulee kirja ja sitten se arvioidaan, että onko se hyvä tai onko se huono. Että tässä työssä, kun tämä on tehty näin ja tässä on paljon ihmisiä mukana, niin sitten sitä niin kuin Työtä on jo levitetty samalla kun sitä on tehty ja nyt monet on ollut tietoisia eri puolilla maailmaa, että nyt tämä tulee. Joo, joo. No, sama, Anteeksi, niin. Niin sa saman tien sitten on heti, heti, tota noin, heti, heti on tota, luentokutsut seurannut Pariisiin ja sitten Washingtoniin, Senaatin kanssa keskustelua sitten New Yorkiin. Rockefeller Foundationin toimitusjohtajan kanssa lounaalla keskustelemaan, mm. että mistä on kysymys tässä kirjassa ja YK on. Ja että se niin on, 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 on sisäänrakennettu, mutta myös ehkä tulee sit omasta mielen niin mielihalusta, että miten haluaa tehdä työtä. Mahtuuko sun verkostoon niin Suomestakin? Löytyykö täältä niin vastinpareja? Saarisen Esa oli tota, niin avaamassa sun kirjatilaisuutta ja, ja, ja tietysti varmaan on omalla tavallaan yksi ajattelija Suomessa. Joo, kyllä mä, niin meillä on niin ku, kuitenkin tuolla tuotantotaloudessa ihan hyvä porukka siinä niin ku, samalla käytävillä Esä on siinä ihan, ihan lähellä. Ja, ja sitten on Liranki Pauli ja monta muuta, monta muuta hyvä, hyvää tyyppiä. Mutta kyllä mä näen, että tota, noin, tykkää Esasta sen takia, että hän kannustaa muita ihmisiä. Mm. Ja kyllä mä näen, että me tarvitaan niin ku, niin ku, enemmän sellaisia ihmisiä, jotka on rohkeita, ajattelee kriittisesti ja pystyy tuottamaan jotain enemmän tai vähemmän oma perästä. No. Eli sellainen tota, strategia, tutkimusta, tai innovaatiostrategia, että toistetaan sitä, mitä on vuosia sitten tehty, on se sitten Englannissa, Saksassa tai USAssa, niin ei, ei, johda kyllä kenenkään kannalta no. mihinkään hyviä tuloksiin. Mitä, mitä, markkinat tai ihmiset on tästä kirjasta kommentoinut sulle? Sillä tavalla on lähtenyt nyt ihan, ihan Mukavasti liikkeelle, että tuossa kesälomalla, kun tämä julkaistiin, niin samantien myytiin 3000 jo kappaletta. On joka on hyvä, on. hyvä alku, niin kuin, että nyt on kaksi-kolme kaksi, kuukautta mennyt ja on jo tällainen alku. Ja sitten, sitten johtuen tästä edellisestä kirjasta ja, ja sitten siitä edeltävästä työstä, niin on suoraan sitten ollut näiden alan journalien päätoimittajien kanssa yhteydessä ja siellä on nyt 6, 7 tai 8 journalia, jotka on ottanut sen arvioitavaksi, joo. joka on kanssa sitten merkittävää, koska kirjoja tulee aika paljon. Että se, se, on merkittävää, että voi suoraan sitten soittaa vaikka, Köh. vaikka Futures-lehden päätoimittajalle joo. ja sanoa, että nyt mut tuli tämä, että otatko joo. sen ja sitten se sanoit, joo, mm. että ilman muuta. Mm. Että se, se tota, tulee sitten taas ruokkimaan pidemmällä aikajänteellä. Kyllä mä näen, että tällaisen kirjan elinkaari on niin kuin Kuitenkin, että nyt ollaan sen alussa, että, että tämä ensimmäinen vuosi tulee ja sitten, menee aika tiukkaan ja sitten kun tulee arvioita ja niin edelleen, niin sitten tulee mahdollisesti vielä toinen kaari. No. Että kyllä mä tietysti unelmat on, <laughs> unelmat, on, unelmat on korkealla ja sitten kun itsellä on sellaisia kavereja, niin kuin, niin kuin sanoin, että Rolf Jensen on Tanskasta no. mukana, joka on myynyt sitten, sitten Rolfin kirjat myy kymmeniä tuhansia kappaleita no. ja Sun pitää seuraavan kerran, kun Rolf on täällä, niin, niin tota, vinkata, niin mä kutsun sen tänne, koska se hänen kirja olisi hauska. Se tulee muuten tuota, tuossa marraskuussa ja sitten täällä takakannastakin näkee, niin, niin, siellä on tuota, John Casti, joka on myynyt miljoona kirjaa ja, ja niin, kun on tällaisia kavereita, niin <laughs> sitten, tuota, sitte pitää yritää. Hei Mika, me ollaan tosi ylpeitä susta. Hienoa, että tuota, niin robustness on, on tuota, niin markkinoilla ja me varmasti kuullaan Tämän, tästä kirjasta, mutta ennen kaikkea siitä ajattelusta, jota ja. sun ympärillä tapahtuu. Että kiva, kun pääsit tänne MC Readsikin tärkeä foorumi. Ja. Ja, ja, tota, niin jatketaan tästä. Ja, kiitos, oli kiitos. kiva tulla. Kiitos. kiitos. Ja.